Lasku myöhässä. Saitko postia perintätoimistolta? Tuntuuko siltä, ettet saa laskua hoidettua? Pelottaako maksuhäiriömerkintä? Jos sinulla on vaikeuksia maksaa laskua tai velkaa, ota heti yhteys velkojaan ja kerro tilanteestasi. Voit yleensä neuvotella velkojan kanssa uuden maksuaikataulun. Mitä laskun perintä tarkoittaa? Lasku on tarkoitus maksaa viimeistään eräpäivänä. Voit neuvotella uudesta maksuaikataulusta velkojan kanssa jo ennen eräpäivää. Eräpäivän jälkeen laskuun alkaa kertyä viivästyskorkoa. Sinulla on kuitenkin 2 viikkoa aikaa sopia laskun ja viivästyskorkojen maksamisesta velkojan kanssa ennen maksullista maksumuistutusta. Maksumuistutus muistuttaa maksamattomasta laskusta. Jos et maksa velkaa, velkoja voi siirtää velan perimisen perintätoimistolle. Perintätoimisto voi lähettää sinulle ensimmäisen maksuvaatimuksen noin 2 viikkoa maksumuistutuksen jälkeen. Myös perintätoimiston kanssa voi neuvotella uuden maksuaikataulun. Laskun lisäksi joudut maksamaan viivästyskoron ja perintäkulut. Mikäli toinenkin maksuvaatimus jää maksamatta tai et ole velkojaan yhteydessä uuden maksuaikataulun sopimiseksi, velkoja voi viedä asian käräjäoikeuteen. Alkuperäisen laskun eräpäivästä on tässä vaiheessa kulunut yleensä vähintään 1,5 kuukautta. Julkiset maksut, kuten terveyskeskusmaksut, voidaan viedä suoraan ulosottoon ilman oikeuden päätöstä. Käräjäoikeus voi antaa maksutuomion. Silloin voit saada merkinnän maksuhäiriöstä luottotietorekisteriin. Merkintä säilyy rekisterissä 2–3 vuotta. Kun tuomioistuin antaa velkomistuomion, velan perijä saa rahat ulosoton kautta suoraan tuloistasi. Jos ajoit eräpäivän ohi vahingossa tai rahan puutteen takia, älä jää odottamaan, vaan tartu toimeen. Apua ja lisää tietoa löytyy Kilpailu- ja kuluttajaviraston sivuilta www.kkv.fi.